Jep, 10.4. Seppo Lehto, valkoinen eduskuntavaaliehdokas. Jo kevät puskee taustalla uimahallin tykönä ruohikot, kuten jo eilen oli havaittavissa teitten varsilla. Nurmikot puhkeavat viheriöimään. On suvivirren paikka. Jo joutui armas aika ja suvi suuloinen. Kaunistin joka paikka, korista kukkanen. No, pajun kissat vasta. Ollaan yhteyksissä eduskuntavaaleissa sinivalkoisen taivaan alla, kohta viheröö puut. Ensi keväänä eduskuntavaaleissa, muistakaa, aito suomalainen, suursuomalainen, akateemisen Karjala-seuran perinteitä jatkava Seppo Lehto, Suomi suomalaisille, somaleilla sama mahdollisuus kotimaahansa Somaliaan. Ollaan yhteyksissä yhdenvertaisesti, pidetään kotimaamme Suomena. vapaussoturi@gmail.com yhteydenotot. Ja nyt nautimme 10.4. Nyt mennään uimaan. Se on moro.